vuodesta pärjäsi ilman. Oli hyvin pysynyt erossa, näin tietysti nuorempana. Kaverit kaikkein harrasteli. Sitten oli tosi hyvä ystävä. Otin menossa mukalle, niin ehdotti, että pitäisikö sunkin. Sitten sitä vähän rupesi kelaamaan, että niin, että ehkä se ei ole sit kuitenkaan niin rankkaa lähteä kokeilemaan. No vähän sitten lähti siinä tunnustelemaan. Meni Vihtiin, otti sen ensimmäisen nousun sompahissillä. Ajattelin, että kyllä tää on ihan safe, että mä voin pysyä jatkossakin tässä, että lähdetään rukalle, niin korkeintaan sitten kokeilee ankkuriin, mutta ei missään tapauksessa lähti itse eteenpäin. Ja viikko rukalla, kyllähän se melkein arvasi, että pari ekaa päivää jakso niillä ankkureilla, mutta sitten alkoi tsiikaa, kun porukka istui niin tuolihisseissä ja semmonen iso leveä tuolihisse. Kuusi ihmistä kerralla. Näytti aika kivalta ja kyllä tässä tuli itse kelattua, että ehkä siihen pystyi siihen tuoliin istumaan, mutta siinä se raja sitten menee, että sitten tarvii ikinä lähteä sitten eteenpäin. Ja no se meni ihan kivasti, mutta ei siinä mennyt kauankaan, kun sitten alkoi katselemaan kuvia netistä. Oli Ores Gondolia, oli Alppeja, kaikkea tätä. Ja sitten kun vähän seuraa sitten lähti niitä juttuja tekemään, niin ei siinä mennyt kauan kuin itsekin. Ores sitten ensin pikku kondoli ja sitten iso kondoli. Ja se vaan tuntui jotenkin niin hyvältä. 7-30 ihmistä samat kondolit katsoo maisemiin. Jotenkin miettii, että tästä nyt sitten on, että tästä ei mennä ikinä eteenpäin. Silloin lupasi sompahissi aikoinaan, että se tulee olemaan, mutta kyllä se jotenkin arvasi, että alkoi menee vähän siihen, että stadiumista ostetut Everestin kamat ei oikein tuntunut miltään. Alettiin stokkaa erilaista tavaraa, aaklössiä, norronaa, vehkeet vaikka kausittain. Ja sitten se alkoi vähän siirtää, käytiin Pohjois-Ruotsin riksus vetää ja se oli ihan sillä tavalla huoleton. Oli tuolihissi, ei siinä pitänyt olla mitään pahaa, mutta sitten meidät laitettiin semmoiseen hotellihuoneeseen, että huoneen ulkopuolella se oli. Siinä oli semmoinen keltainen, tosi upea, kiiltävä helikopteri, millä ne vei ihmisiä vuorille ja naurettiin vielä silleen, että ei jumalauta, että ei kukaan lähde tuohon touhuun, että lähtee helikopterin lentelemaan tuonne vuorille ja laskee puuteriin. Ja otettiin hauskoja kuvia vähän seittiin helikopterin lähellä ja naurettiin, että voidaan olla näin lähellä sitä, mutta kuitenkin ei me tulla ikinä tuommoista tekemään. No ei siis mennyt siitä hetkestä, kun vuosi pari Kaukasusvuorilla oltiin ja sieltä sitten tuli puhelu, että nyt olisi tämmöinen mahdollisuus, että tuossa olisi pari kopteria pihalla. Haluatteko lähteä kokeilemaan? Siinä oli semmoista ehkä vähän ryhmäpainetta. Tuntui, että ei millään, mutta sitten niitä käsiä rupesi nousee ylös niin paljon, että se oli oikeastaan vaikeampaa olla itse kokeilemassa, kun muut lähti. Ja no nyt sitten ollaan siinä tilanteessa, että ollaan takas riksussa. Ollaan vedetty kopterin tälläkin viikolla ja kaverit tos vielä vitsailee hauskasti, että pitäisikö vetää uudestaan. Tällä kertaa ehkä selvitään, mutta pahaa pelkää, että kohtuullaan siinä tilanteessa. Ne sompahissi ajat on pitkällä takana ja kopterijutut on tullut jäädäkseen. Kyllä mä melkein kaikki nuoria varoittaisin, että jos ei ole ihan pakko, niin kyllä sitten kannattaa melkein jättäytyä kokonaan pois siitä sompahissitouhusta. Vähän niin kuin Mutsi sanoi, että siihen